Tere tulemassa takaisin, tiimi juna. Jumppaskole. Onko se... Mitä se tarkoittaa? Mitä? Sehän on tää sketsi. Jumppakoulu. Aa, mä en edes oo kuullutkaan. Ai joo. Mä en ole laakeripulehtiin. Old school sketsisarjo. Jaa. Mä en muista kumpi se oli, oliko se Pulttiboissi vai Lapinlahdelinna. Varmaan Pulttiboissi. Lapinlahdelinna, eikö se ole joku bändi? Lapinlahdelinnut vai? No, se on niinku spawnaantunut niitten bändistä. Okei. Okay. Tai siis oikeestaan se bändi on tullut sit sarjasta. Siis siinähän on nää samat näyttelijät Lapinlahdelinnut. No hyppää tohon. Ai, siellä ei ollut vettä. Aika rohkea. No rohkein. Siis mä katsoin, että siinä on ovi. Niin, no joo, no se nyt oli loogista. Mä oletin, että sitä ne ei oo rakentaneet. Hei, lyödäks toi... Kuuleeks tänään näin nopeammin? Kolmattomia. Yhdestä! Sä kuulet nyt yhdestä! No kun päivä! Pup! Joink! Nää kuulee niin nopeasti. Siis kattokaa noita alppivuoristoja tuolla taustalla. Haluatko sä mennä sun kätes kanssa nyt jonnekin muualle? Se yrittää katsoa Shake My Hand. Sä sanoo, Mr. Shake Hands Man. Voi vittu! Paiska tassu! Pistä tohon! Tohon käteen! Haista vittu, ruoskan naamalla. Aha, täällä on taas näin. Hyppääs nyt vähän korkeammalle koppissa. Mä tiedän, että sä haluat hyppää korkeammalle. Kiitos. Mä tiedän, että sä haluut hypätä. Ja tää oli sellainen... Ai niin, nyt tulee muuten... Eiks täällä on nyt se suurin mindfuck of the game? Tää tulee se iso seinä. Joo. Et oo tosissas! Miten voi taas? Vastahan me päästiin tänne. Come on. Täältä saa muuten sen ruoska. Siis tää on niin vakio, että sä juokset päivisit tuolla. Kaikki on ihan ok ja... Sit sä pääset kylään, niin sit tota... Night has fallen. What a horrible night to have a curse. Yes. Very horrible. No, toivottavasti täällä on toi... Toi. Kirkkomies. Kirkon raitilla ratsastan. En tiedä. Se on joku vanhojen biisien päällä. Mä en tiedä. Onko se joku biisi vai? Onko toi joku biisi? Joku se on semmonen. Mä en tiedä, mä oon jossain kuullut sen. Mun vaan tuli ekana, ja sit se lähti menee vielä tota... Visulahde teemaa. Mä en edes muista mitä se... Mitkä ne alkusanat oli? Missä? Visulahde? Niin, Visulahde teemassa. Mikäkään helvetti se oli? Mulla on joku hito kolmen... Kohdata kerrallaan, kaikki on sen varran alla. Visulaati! Niin on joo, jotain. Mä en vaan muista mikä ne oli. Mikä se alku oli, mä enkä muista. Ei mitään. Mä muistan, me käytiin kerran Visulahdessa. Siellä oli helvetistä kaikki pomppulinna juttuja, sit niitä mopoimilla ajaa, niin sit Niko oli siellä Nintendo-sallissa pelaamassa 8-bittisen. Ettei nyt menis se 8 puuhamaan. Ei, Visulahdessa oli kans. Jumalauta. Siellä oli kans semmonen pitkä koppi, missä oli 8-bittisiä pinot kuule. Katos vettä. Onhan siinä vettä ollut. Onhan teillä vettä kotona. Onko jano? Tule hanasta. Onko jano? Vieraat ottaa pöntöstä. Onhan teillä vettä kotona. Vieraat jo pöntöstä, jaha. Eipä taida tulla enää kahville teille, saatana. Pysähdy. Ja ainoat kehun, että hyvää kahvia. Olenko? Et ikinä. En ikinä. Niin. Näin kehuja on. Ei niin, me vaipan nää joka kerta. Täällä ei tainu olla ees tota kirkkoa. Kirkkomiestä. No vähän näyttää siltä. Jumalauta! You're fucked! Siis... Miks mulla on semmonen muistikuva, että joka vitun kaupungissa on kirkko. Ja sitten kaksi kaupunki on ollut jo, missä ei oo. Mä en ymmärrä. Ja me voidaan skeilla yhä talapäin ja ostaa, kato. Ei. Onks se kohtopäivä? Sitten me käydään tää hiton mesta läpi ja... Niin, ovet läpi ja päästään pihalle. Night has fallen. Joo. Pitää sanoa, että siis toi yöidea on ihan... Toi yö on ideana ihan kiva. Mut se toteutus
tai käytännön toteutuskin on tässä tehty erittäin hyvin. Mut se on vaan niin vitun rasittava tää yö. Se pitäisi olla jotenkin silleen, että se olisi restriktattu tonne ulkopuolelle, että kaupungissa ei olisi yö. Koska se on turhaa odottamista joka saatana kerran. Okei, joku on jo pistänyt täältä lattiat paskaksi. Glitch? En mä usko. Tää on se eka kohta, kun on silleen... Tämän roiskan päässä on piikkipallon kutsu sitä aamutähdeksi. Ostan. Se ei saanut kysyä, että haluatko ostaa, se oli vaan, mä ostan! Niin, mä kutsun, joo, just silleen... Kutsun sitä aamupalloksi, eiku, aamutähdeksi. Mut mistä Simon tiesi, että se on myytävänä? No se, sitä mä just mietinkin tossa, että mä oon saman tien, että ostan. Tää, mut it's en mä oon myynyt saman tien, että 200 sydäntä tiputat siihen maansa. Mitä hemmettiin sä teet? Se oli ennenkin se heittää naama silleen, hämätsiä. Tiputtaa ne sydämet siihen lattialle, sellainen... lihasnesteet valuu vaan siihen. Se on, mitä vittua sä teet mien lipualle? Ja sä oot, anna se ruoska tähän. Okei, pidä pois. Mä en halua nähdä enää tätä. Jesus Christ. Mitäs täältä löytyy? Ei mitään. Ja... ahaa! Ovela. Jää pitempi käynti. Mitäs sä haluat? Joku ois kääntynyt jo takas. Niin laakeripulle. No osta nyt. Ostaa. Paljus meillä on niitä? 6. Niin mulla oli... eikö mulla taisi olla... 4. Vai 3. Ei, 2. Ostaa lisää. Kuinka paljon mulla sitten? 8. Se riitti. Eli silkkibägi niinku veti dubla. Niin nyt tulee se jumalattoman pitkä suo. Joo. Oh näin. Jos päästäis sinne tänne... toivottavasti tuolla on vettä. Se ei mitään muuta ollutkaan kuin vettä. Niin, no. Kato, täälläkin on joku... Chibau. Retku istuu taas alla. Jamaan! Kuolema seuraa sitä, joka kuolema näkee. No shit, Sherlock. Kiitti, Retku. Retku tietää parhaiten. Retku tietää parhaiten. Ei puhuta mitään muuta kuin, että hashtag mulle just helppo. Tohon on tulee... Molassa. Tohon tulee se perus approved by Retku -leimas. Joo, ei tuu. Mä en rupea mitään. Joo, approved by Retku -leima tekee. Ai, sä katsot, sä kuolit nopeasti. Vaikka sä taidat olla ja kuollut. It's a mummy. It's a dead mummy. Ja näistä tulee kybä. Joo. Tätä pistetään. Panokset kovene. Ei jumalauta. Tää on niin syöpää. Mennäks mä oon tasoloikka, Miika? No niin, nyt tulee se, mitä ei, ei niin kuin... Tää on pakko arvata. Tätä ei kerrota missään. Isä meidän, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinne. Hyvällänsä tulee tornado! Jätkä ei ees juossu haneen, vittu, mieti. Kyllä jos tommonen tulis vastaan, niin se olisi jalat alle välittömästi. Mm. Hetkinen, mulla on 152. Mä voisin mennä tän linnan läpi. Hei, ja tää on ensimmäinen kerta varmaan, kun me ollaan päivällä linnassa. Totta muut. Onks siinä... onks silloinkin muuta tota... well, fuck. Onks silloinkin tota toi... mikä tää? Tää biisi. Vai onks silloin se yöbiisi? Silloin on se yöbiisi. Eiku toi on päiväbiisi. Tilli-di-di-di-di. Okei. Älä hypi sinne niskoihin. Mä ajattelin, että mä hyppäsin niskaan. No miks? Sinä lähdit pois, minä hyppäsin parvekkeelta. Erkane vaan niskasi. Mursin selkärankasi. Ja arvaan, et kävele enää ikinä. Katoppa, siellähän se on. Joo. Pitää varmaan nyt tiedä. Se oli ton mustalla alueella. Joo. Pitää varmaan kiertää. Hypätään yes. Tyhjyyteen tuolta päältä. Wii. Sit murtuu jalat. Huutaan mennessään se. Wahoo! Sitten ei käy mitään. Jotas mä oikeesti kiertää niinku... koko linnan. Joo. Eli periaatteessa mä back... tää on niinku nopea reitti ulos. No, ainakin tuli käytyä sen läpi. Mitäköhän tuolla alhaalla? Skeletor. Mitäs tuolla alhaalla? Aha, kuolema. Death approaches. Peter Scram.
Jossa. Mitä muuten meidän aikaa? 11.28. Liikkuuko se ollenkaan tämän linnassa? Ei, linnassa ei liiku. Et meillä on vielä 6 tuntia valossa aikaa, kun me päästään pois täältä, mikä on erittäin kiva. Ottaiseks tästä? Njetbjörgerits. Tota noin. Ensi kerralla tiimijunassa. Mä en tiedä, mitä me tehdään. Yritetään päästä eteenpäin. Hetkinen. Glitch? Glitch much!